No niin, tervehdys täältä Romaniasta taas. Me täällä Mimin kanssa valmistaudutaan uuden vuoden juhlintaan tässä. Eli tänään on uuden vuoden aatto. Eli meidän juhlinta on nyt sitä, että ollaan tässä kotona ja ei tässä nyt sen kummempaa. Kyllä minun ystävät pyysivät tonne kaupunkiin, mutta en usko, että jaksan tänään lähteä. On aika myöhään töissä, nyt mulla on tauko sieltä jonkun aikaa vielä, niin myöhään töissä ja sitten en usko, että tulee lähettyä. Että on tässä kotona kun on koiria ja sitten on noi kissat, niin ehkä hekon alkaa sitten noi raketit räjähtelemään. Voivat sitten säikkyä sitä, niin ajattelin, että jään tähän kotiin sitten. Niin se on ihan hyvä nyt. Semmonen suunnitelma. Minulla on takki taas päällä täällä, kun huomasin, että noi rautakaupat onkin nyt kiinni ja minä olen unohtanut ostaa lisää pellettejä. Eli minulla on enää yksi säkki pellettejä, millä lämmitetään tätä taloa. Ja yksi säkki menee ehkä silleen päivässä nyt on mennyt melkein se yksi säkki jopa kokonaan. Ei ehkä ihan kokonaan, mutta kuitenkin. Ja nyt on vasta, eikös nyt ole keskiviikko? Nyt taitaa olla keskiviikko, eli tässä on torstai. Niin kun täällä on pitkät nämä pyhät taas, niin se kauppa, mistä saa niitä pellettejä, niin se on auki vasta lauantaina ilmeisesti, jos se on luotettavaa tietoa nyt siellä heidän nettisivuillaan. Niin enpäs hoksannut tätä. Minä en hoksannut, että se ei ole tänään auki. Muutenhan minä olisin voinut eilisiltana, se olisi ehkä ollut vielä auki, niin mennä. Niin sitten menin kilpailevalle rautakaupalle, kun olin ihan varma, että kun se sattui olemaan auki vielä nyt äsken justiinsa, niin olin ihan varma, että siellä on pellettejä, koska pelletit on täällä todella suosittu näissä taloissa. Niin ei ollut, heidän nettikaupassa on kyllä pellettejä, mutta siellä myymälässä. En tiedä, oliko ne sitten loppunut vai se voi olla, että ne on loppunut, koska nyt on tullut ihan pakkaset tänne. Yöllä oli -7 astettakin ihan. Yksi yö oli -9. Päivälläkin onkohan ollut melkein siinä niin kuin nollan tuntumassa. Ehkä ollut jopa 1 tai 2 astetta pakkastakin. Joo, niin semmonen juttu. Mimi tuossa nyt on ihan, hän ei tiedä miten päin hän olisi, kun hän ei viihdy yhtään tässä sisällä. Mie koitan ottaa häntä tähän sisälle vähän lämmittelemään välillä, mutta hän on sitten tolleen vähän vaan seisoskelee tossa sit hän seisoskelee tuolla ovilla, että hän hirveän mielellään on tuolla ulkona sitten. Niin, hän on tottunut ilmeisesti nyt sitten ihan kokonaan sinne. Joo, minä voisin kertoa samalla noista Romanian uuden vuoden perinteistä, tai mitä täällä juhlitaan uutta vuotta. Eli täällä on edelleen niitä semmosia karhuja, vuohitansseja, mitä on laittanut tuossa, ainakin sortseihin on laittanut välillä. Niin mitä on joulun aikaa, mitkä alkaa ennen joulua. Eli niiden tarkoitus on karkottaa pahoja henkiä ja saada sitä kaikkea pahaa pois ja hyvää onnea tilalle. Niin ne on todella äänekkäitä esityksiä, siinä on rummutusta ja yksi kissa meuhkaa nyt tuolla hiekkalaatikolla. Niin, todella äänekkäitä esityksiä ja siinä on just tarkoitus just ne pahat henget pois ja onnea tilalle ja uudelle vuodelle ja näin. Niin ne on kyllä komeita esityksiä, ne on ihan minun mielestä ihan aidot karhuntaljat, mihin ne on pukeutunut ja sitten ne asutkin on aika semmoset todella hurjan näköisetkin jopa. Ehkä minä laitan tähän klipin niistä, minulla on jotain viime vuoden noista juhlista sitten, niin ehkä laitan tähän sitten niitä. Foaie vedeți cu grăunte, vin cu capra de la munte, cu steluțe albe frunte, cu steluțe albe frunte, ța, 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 căpriță, ța. Joo, sellaista on.
Ruuat on aika samoja kuin joulunakin, eli niitä semmosia vähän niinku kaalikääryleen tapaisia sarmaaleja ja mitähän niitä nyt on sitten, jotain makkaroita ja semmoista kakkua. Sellaisia kaikkia. No kuohuviinit samalla tavalla kuin Suomessakin ja raketit sitten puolilta öin. Ja sitten tänne on rantautunut myöskin tuolta Espanjasta ja Italiasta, mikä niillä on, että pitäisi uutena vuotena olla punaiset alusvaatteet. Tämäkin tuo hyvää onnea ja kaikkea muuta hyvää sitten tulevalle vuodelle. Joo, sitä mietin, että saako Suomesta vielä niitä tinoja, mitä valetaan sitä, niin laitetaan sinne kuumaan veteen se tinaa uutena vuotena, niin saako niitä vielä? Vai onko se kielletty? Kun minä muistelisin, että olisiko se kielletty, kun yksi vuosi Suomessa me ostettiin niitä jotain mehiläisvahasta tehtyjä vastaavia, mutta miten se tina sitten, saako sitä vielä? Ja pistäkää kommentteihin, mitä itse olette tehnyt uutena vuotena. Onko ollut yhtä riehakas uusi vuosi kuin minulla tässä näin vai? Joo, huomasin, että meillä oli omasta takaakin kaikkia näitä rämistelysoittimia, millä minäkin voisin nyt niitä pahoja henkiä karkottaa sitten. Eli esimerkiksi tämmönen rumpu, niitä käytetään paljon noissa, niin tällä sitten rummutella täällä. Semmonen, ja sitten toinen vaihtoehto löytyi, niin meillä löytyi nämä tämmöiset helistin, näilläkin saa oikein kova ääni aikaisiksi. Kissatkin heräsi. Niin näilläkin voisi nyt pahoja henkiä sitten ja tuon rummun kanssa yhdessä ja vaikka vuorotellen niin helistellä menemään täältä pois. Joo. Niin, saa nähdä innostunko nyt tällaista sitten tällä tekemään. Voi olla, että en. Mimi odottaa oikein, että pääsee ulos joko tässä tai toisella ovella. Ja siellä on pakkasta, mutta siellähän nyt sit vaan tykkää olla. Etkö vois nyt vähän olla sisällä? Niin. Vähän olla sisällä. Ja öisinkin pitäisi mielellään sisällä, mutta ei sitä mennäs mitenkään saada tänne. Oi voi. Mä oon sitten toista maata, ei mennä saada ulos. Ai nyt nousit oikein sieltä. Sieltä ylös. Voi että. Joo, toinen koira olisi sitten vaan sisällä mielellään. Sinne, niin on. Kissoilla on vähän korvaongelmaa nyt ollut. Niissä on semmoista mustaa, minkä takia pitää nyt laittaa 3 eri tippoja päivässä ja nehän ei tykkää yhtään niistä. Joo, eli aamulla 1 tipat, sitten alkuillasta 1 ja sitten vielä ennen nukkumaan menoa 1 tipat. Niin aika moista. Kuka on laittanut kissoille lääkkeitä tai tommosia, niin tietää, että se on aika moista. Kyllä on tullut kynnestä monta kertaa jo. Niin 10 päivää jatkus vielä se 1 kuuri. Täällä kun saa ilman reseptiä noin, niin minä kävin vaan eläinlääkärissä ja kerroin noin vaivat, niin hän antoi ne kaikki lääkkeet sitten. Ja nyt sitten 5 päivää on aikaa, että jos ei ala mennä parempaan suuntaan, niin sitten pitää viedä nämä kissatkin eläinlääkäriin. Mutta nyt se on jo näyttänyt paremmalta, molempien korvat. Mutta ikävä vaiva, ei ole heille kiva. Nyt nukuttaa sitten hyvin. Yöllä jaksavat taas meuhkat. Mutta siis viinirypäleitä täällä on jo pestynä. Eli 12 kappaletta puolilta öin. Niin tämäkin on semmonen, mikä tuo sitten hyvää onnea, menestystä ensi vuodelle. Ja näissä on ilmeisesti silleenkin, että kun ottaa niin 1 rypäle aina kuvastaa 1 kuukautta tulevalla vuodella. Ja noissa on kai semmonenkin, että jos se on makea se rypäle, niin se tarkoittaa, että se kuukausi sitten tulee olemaan hyvä. Jos se on semmonen kirpeä ja pahanmakuinen, niin se tulee olemaan huono. Mutta joo, tommosia kaikkia. Sitten täällä on myös vähän niinku juhannustaikoja Suomessa, niin no on kuullut, että on ainakin sellainen, että tytöt sitten laittaa jotakin, jonkun yrtin tyynyn alle tai jonkun renkaan, en tiedä minkä, jonkun rannerenkaan vai minkä. Ja sitten he näkevät unia siitä tulevasta sulhasesta, tällaisia. En mieti, että tekeekö tuota kukaan, ton minä nyt on vaan lukenut ehkä jostain. Joo. Mutta joka tapauksessa rypäleet ja alusvaatteet, se on tullut se ei ole periromanialainen perinne, mutta se on sitten rantautunut tänne tuolta, no just Espanjasta, Italiasta, missä toi on ollut
iso juttu ja on edelleenkin ja mistä se on sitten muualle lähtenyt. Joo. Joo, sitten täällä on semmosia, että uuden vuoden jälkeen ensimmäinen vieras, joka tulee kotiin. Minä katsoinkin, että naapuri laittelee viestejä, kun hän meinasi nyt, että hän löytäisi minulle jostain niitä pellettejä. Minä kysyin, että jos heillä olisi niitä pellettejä vielä, kun heillä oli aikaisemmin pellettilämmitys, että jos heillä olisi jotain ylijäämäpellettiä, niin voisin ostaa, mutta heillä nyt ei ole, mutta hän on tuolla jossain vähän kauemmassa kaupungissa, se on vielä isompi kaupunki kuin tämä, niin hän meinasi, että hän sieltä voisi löytää niitä pellettejä minulle. Minä nyt epäilen, mutta jos hän haluaa katsella, niin totta kai on oikein kiitollinen, jos löytyy. Niin, siitä ensimmäinen vieras, kuka tulee uuden vuoden jälkeen taloon ja kylään, niin pitäisi olla miespuolinen henkilö. Että se tuo hyvää onnea. Joo, sellainen on. Sitten noita ennustuksia, niin sitten on se sipuliennustus täällä. Sipuli leikataan illalla ja laitetaankohan siihen suolaa. Ja minä en ole perehtynyt siihen sen tarkemmin, mutta siitä voi sitten tulevan vuoden säätä ennustaa sillä tavalla. Varmaan miten se sipuli itkee siinä tai vetistyy tai miten se nyt meneekään. Niin ehkä se on enemmän sitten noille maajusseille sitten koskee tai kiinnostaa sitten toi tommonen sää. Ei minulla niin väliä minkälainen sää tulee olemaan. Niin en ole nyt tekemässä sitä. Viinirypäilät aion kyllä syödä ja jotakin tollasta, mutta... Niin ja sitten täällä on perinteenä tosiaan siitä ruuasta unohdin sanoa, että kalaa syödään uutena vuotena. Joo. Siinäkin on ilmeisesti joku, että kala ui eteenpäin aina sinne, minne se nyt uikaa, vasta myötävirtaan. Jotenkin, että eteenpäin, että sekin kuvastaa nyt tätä siirtymistä tässä vuodenvaihteessa, niin siinä on tällainen juttu sitten. Niin, sitten täällä on nyt kulkueita joulun aikaan ja lapsiakin paljon käytetään ovelta ovelle ja ne laulavat ja saavat rahaa ja näin, niin ilmeisesti tässä uuden vuoden aika on sama juttu, että sitten mennään niin toivottamaan onnea uudelle vuodelle lasten kanssa ja en tiedä laulaako ne sitten uutena vuotena vai ei. Jouluna ainakin niitä lauluja. Et mennäänkö sitten vaan toivottamaan ja sitten taas he saavat jotain nameja tai rahaa, niin sellainenkin perinne täällä on. Joo. Ja pitkät pyhät tosiaan. Nyt on tuolta päiväkodistakin ja eskarista, niin no pojat on kyllä ollut nyt jo muutenkin, kun oli vähän semmoista yskää aikaisemmin, niin he on ollut varmaan kohta jo kuukauden lomalla ja onkohan ensi viikko nyt vielä sitten lomaa. Ainakin keskiviikkoa saakka on lomaa. Voi olla, että koko ensi viikkokin on lomaa, mutta kun tuostakaan mienten ihan... Minusta he ilmoittaa sitten, no varmaan sitten ehkä alkuviikosta ilmoittavat, miten se alkaa taas. Voi olla, että se on koko ensi viikko lomaa sitten. Joo, että pitkät vapaat tässä sitten, niin se on ihan mukava. Joo, me kävin ottamassa, vaihoin joulukynnet näihin uuden vuoden kynsiin, mitkä on nytten kimaltavat, tämmöiset siniset. Samanlaiset kuin oli minun kynsiteknikolla, tai miksikä häntä sanotaan, kynsiteknikko, manikyyristi. Kauneushoitolan henkilö kuitenkin, niin heillä on täällä kanssa aina todella vahvat mielipiteet asioihin minun kokemuksen mukaan. Eli jos on käynyt kampaajalla, niin heillä on hyvin vahvat mielipiteet, miten leikataan ja tehdään kaikki. Ja samaten on myöskin, jos menee laittaa kynnet, niin hyvin on mielipiteet. Niin kuin esimerkiksi oli nytkin tällä kenellä minä käyn, niin mitähän värejä siinä katsottiin, niin hän oli joistain suoraan ehdottomasti, ei sinulle tollasta, ei, kato, kun sinä olet tommonen niin hän sanoi munakoison värinen, violetin värinen ihminen. Minä olen kyllä kuullut, että voi olla silleen iho, että se niinku taittaa punaiseen tai keltaiseen, mutta tämä violetti oli nyt ihan uusi juttu minulle. Mutta minä nyt luotan häneen sitten, että on violettiin taittava henkilö ja jotkut värit nyt ei sitten käy. Pitää ensi kerran kysellä vielä enemmän näistä. Ehkä pukeutuvia vinkkejä voisi tulla samalla sitten. Joo. Ja sitten toinen myöskin samassa paikassa on käynyt joskus kampaajalla, niin se on myöskin. Minä olisin joskus kauan sitten halunnut leikata otsatukan täällä, niin, tai vähän niinku semmoisen. Minulla oli joku tarkka mielikuvakin minkälaisen. Niin sitten hän ei suostunut leikkaamaan. Hän oli vaan, että se ei käy minulle. Niin siitä ei ollut neuvoteltavissa. Hän ei sitten vaan leikannut sitä. Näin.
Täällä on. Ja samaten kun kävi ostaa silmälaseja. No mutta se on kyllä hyväkin tällaisia, niin kuin toi silmälasien ostaminen, niin... Mie kato, onkohan minulla edes päällä toi on. Niin olisi ollut hankala minusta valita silmälaseja itselle, kun ei ole aikaisemmin silleen ollut, kun joskus tosi kauan sitten, mitä minä edes käyttänyt sitten. Niin siellä kanssa se optikko tuli valitsemaan mukaan. Eihän tästä tarvinnut pyytää, kun hän tuli mukaan valitsemaan niitä kehyksiä ja auttamaan siinä sitten. Niin hänkin oli suoraan, mitä mies katoin, että ei edes antanut kokeilla niitä, hän oli suoraan, että ei missään nimessä, ei. Niin siitä oli kyllä iso apu ja sain sitten lopulta mieleiset, mitkä käytiin minulle varmaan ihan hyvin, mutta en edelleenkään osaa käyttää niitä, et en mä tiedä. Pitäisi opetella nyt jotenkin sitten. Joo, ja sitten nythän oli viime vuosi, jos se oli raskas viime vuosi, kun itsellä oli ainakin ihan todella raskas 2025, niin kuin tosi monella muullakin, niin sehän oli käärmeen vuosi, eli tämmöinen käärmeen luo nahkansa ja kaikki vanha ja mikä ei palvele sinua, niin tippuu pois ja oikein kunnon räjähdysten vuosi monilla kaikin puolin. Niin joo, niin sitten ensi vuosi 2026, se on tulihevosen vuosi, niin se on tämmönen niin kuin eteenpäin menevä ja unelmia tavoitella ja todella paljon parempi vuosi pitäisi olla kuin 2025, että odotan kovasti. Odotan todella kovasti, joo. Onhan sitä poikkeuksiakin ollut, mutta suurin osa, mitä on kuullut, niin 2025 on ollut ihmisille todella raskas vuosi. Että jos näin on, niin et ole yksin. Ja ensi vuosi, eli 2026, tulee sitten olemaan meidän vuosi. Joo. Ja sitten on tykännyt tässä uuden vuoden vaihteessa tehdä semmosen missä vähän käy edellistä vuotta läpi, niin kuin kirjoitan itselleni, mitä on tapahtunut. Voi laittaa ihan kuukausittain jotain semmoisia pääpointteja, mitä on ollut kaikki kuukaudet läpi. Ei nyt mitään pitkiä tarinoita, mutta silleen pääpointit. Ja sitten kun ei muista mitään, vaikka vuoden taaksekaan, niin sitten on nähnyt noista Google-valokuvista tai puhelimen valokuvista siis, niin katsoa sieltä sitten, että mitä on tapahtunut. Ne on ollut ihan kivoja muistella, ja vaikka ei olisi kivojakaan, mutta laittaa ne ylös, niin ne on sitten siellä, pysyy mielessä joskus, jos haluaa katsoa. Ja samaten mitä on sille hyvää jäänyt mieleen kuluneesta vuodesta, mitä huonoa, mitä se on opettanut sinulle, ketkä on ollut tärkeitä ihmisiä, kaikkia tällaisia kirjata ylös. Joo. No minä olen tehnyt tämän oikeastaan samalla, on semmoinen podcasti kun tämmönen Rachel, minä en muista hänen sukunimeä, mutta hän on entinen Yoga Girl, Rachel. No podcastin nimi on From the Heart, eli ihan Spotifysta. Niin hän pitää aina tämmöisen uuden vuoden ja kuluneen vuoden tämmöisen reflektointijakson. Niin minä tein eilen sen, eli just sen kuluneen vuoden sen jakson kuuntelin ja kirjasin kaikki ylös. Ja sitten hän kertoo siinä näitä omiakin asioitaan, niin hän on tosi samahenkinen ihminen, niin minä olen tykännyt muutenkin sitä podcastista, mutta noi on etenkin ollut kivoja noi uuden vuoden jaksot. Ja nyt sitten meinasin, että ehkä tänä iltana tai sitten huomenna niin kuuntelen sen uuden vuoden tämmöisen, missä asetetaan uuden vuoden intentiot, mitä ne nyt on, tavoitteet. Ja niin, semmosia kaikkia. Mitä otat mukaan viime vuodesta, mitä jätät taaksesi, tavoitteita. Voi kirjoittaa ihan elämän osa-alueittain, jakaa vähän elämän osa-alueisiin ja tavoitteita jokaiselle osa-alueelle. Jotain tollasia voi kirjata. Ja ne on kyllä jänniä, että ne kyllä sitten, ei nyt kannata mitään ihan hirveätä liutaa laittaa, että valita sitten ihan semmoset muutaman pääasian sieltä sitten, ne päätavoitteet tavallaan, niin ne on kyllä jänniä tolle, että ne vähän sitten tuppaa toteutumaan. On huomannut. Ja sitten voi kirjoittaa ihan semmonen 2026 unelmieni päivä olisi ja kirjoittaa ihan aamusta lähtien minkälainen se olisi. Tommostakin voi tehdä. Niin noi on ollut kyllä kivoja tehdä ja sitten ne on vähän raskaitakin, jos miettii sitä edellistä vuotta, sitten joskus voi olla sellaistakin, mutta hyvä ne on pitää opit mielessä ja näin, käydä vähän läpi.
Mie nyt tosiaan mietin lämmitysasiaa, jos mulla on nyt se 1,5 säkkiä noita pellettejä ja tässä on nyt muutama päivä, että miten mie nyt jaottelisin ne sitten, että enkö lämmitä sitten tänään enää. Mulla on patteri tuolla makkarissa, mikä on siirrettävä, että sitä voi ottaa kyllä, mutta mie en tiedä, että lämmittääkö se tätä tupaa semmonen pieni patteri. Et ehkä sit pitää siirtää tää eläminen tonne makkariin ja olla sitten takki päällä, jos tulee tähän keittiökin laittaa ruokaa tai näin. Ehkä se onkin fiksua. Ehkä minä en enää tänään lämmitä tätä tupaa, enkä ehkä huomennakaan, että säästän ne sitten, ne pelletit No ehkä huomisaamuna. En tiedä, että miten sitä tekisi. Miten sitä nyt tekisi? Niin. Tai jos se mun naapuri löytäisikin niitä, niin sittenhän tätä ei tarvii enää miettiä. Mutta jos minä mietin nyt silleen, että jos ei ihan löyä niitä pellettejä, niin ehkä minä nyt on vähän lämmittelemättä. Ainakin tänään. Katsoo sitten huomenna, pistänkö aamulla vähän lämpiämään. Ja sitten tietysti pian sen patterin päällä, laitan sen päälle tonne makkariin ja sitten se olisi niinku yksi lämmin huone. Silleenhän voisi tehdä. Niin tässä on nyt vaan tää muutama päivä tällä lailla. Ja muistan sitten jatkossa nää. Nytkin olin ostanut siis paljon niitä pellettejä, mutta nyt on ollut niin kylmä, niin niitä on mennyt tosi paljon. Niin ne vaan hupeni tuosta sitten. Joo. Mutta mie toivotan kaikille oikein mukavaa uutta vuotta ja kiitos kun olette kattonut minun videoita ja kommentoineet ja nytkin oli tullut ihania sähköposteja ja muuta, niin kiitos paljon ja joo, parempaa ensi vuotta. Moi moi!